Kunnon tekniikan niin kyllä. Onko siellä mitään näitä intimejä? Ei. Niin. Ei kun mä kuulin, että se intimi. Mitä? Intiim. Pyyhkiät päälle. Niin. Anane saatana! Ei mitään vitun vauhtia! Anna tulla! No ei! Asiallista. Pyörä ei käy pohjalla yhtään. Siellä on remmi ja renkaiden välis, perke! Mitähän vittua ne liinaa on sinne laittanut nyt? Ja liina kakseli! Ei, tänne saa!